just need a lot to learn new. Laitan push to talkin, niin unohanko mä painaa sitä kuimmat kerrat. Halo? Halo, halo? Sitä ei toimi. Laitan push to talkin Jaa, no. Mulla bugaa toi vitun Tesso. Mä voin vaihtaa siellä mitään asetuksia. Kauan muuten aikaa joo ei noita helvettä. Okei, hei kaikille katsojille. Mä koitan... Tuo mun kamera on ihan vituillaan nyt, mut... Pari juttua. Mä en oo fiksannu alertteja, joten mä en näe niitä. Mulla ei oo toista näyttöä. Tää ei oo niin smooth kuin viimeksi, mut mä oon vaan pelaamassa nyt tänään. Ei oo oikein ollut aikaa fokusaa muihin, niin Mä koitan fiksaa ton kameran kohta ja... Mä en varmaan puhu ihan hirveesti striimille, kun mulla ei oo pustotalkkia tässä. Mulla on joku... Mä koitan seuraa kännyltä tota chattiin. Mo? Siis tätä. Näin teet ton. No niin, backstabbing. Meillä on oikeesti vittu suomiskenen tulevaisuus. Ai vittu, mulla ei mikki muuten. Sorry. Mitä tehdään nyt? Mulla on satapinnainen pisla. Mulla on oikeesti satapinnainen. Ai saatana, totta.
Mä voisin olla mainis. Enkä mä astu jonkun saafaita. Okei, body minä pihalla. Myltsi Miikka Halli. Okei. Mä oon pislarampil. Droppaan nyt yksä ja kopin päälle. Tolla. Ja yksä ja mainist leveäks tolla. Mette neljä halli. Kaks maini, kaks halli. Joo. Sit se uspimies siinä mainissa, niin jos ne ei tuu halliryysiin, niin menet takas CT pihan. Ei oo rampilla. Jos tulee ramppi, niin voitte mennä putkeen. Nice body. Mennään heti riitekkaan. Ei näe koppi. Mulla on koppi. Nice, 100 pinnaa vielä. Mistä täällä on? Tossa. Vittiks joku hallimies tarjoaa Fampun MP9? Saaks lennosta? Mitä vittu, se ei lentänyt kädestä? No täällä on nyt pieni bugi taas. Mä menen suoraan exittiin. Okei, mä oon tässä rampilla. Onks exitis yks? Vittu, mä rikoin tuon oven kyllä. Jep, hei mä... Eikä tää alhaalla. Ne on bares. Maini tulla. Jos tapahtuu yhä... Hei, tuliks ne exittiin? Jäi vähän tota granaatit tossa. Siis tää TS ei kuulu niinku striimiin, tää on jotenkin varmaan vitu jees. Se on vaan nopea. Otetaan Force nyt tältä. Mikä? Siis mistä Tessu ei kuullu tonne? Katon pihan. Ei ole levittänyt. Tuli toi etu samu. Mä en tiedä oikeesti, mitä vittua mun PClle kävi. Silloin kun noin nipin tyypit fiksas niitä asetuksia, niin tää mun Tessu hajos vaan. Ota ihan nopea pausa. Katon fiksaa tätä. Mä en oo varma, että mikä hitto siinä vois olla. Eikö se in-game äänet kuuluu kuitenkin vai? Siis... Mä en tiedä, saanko tätä Tessua fiksattua tähän pelillekin. Siis mun Tessu on... Mun pitää niinku reinstallaa se, tai jotain. Halo. Ei, onko sairas juttu, jos me mennään Discordiin? Mun pitää reinstalla tää, musta tuntuu, jos mä haluan, että tää toimii. Tää Tessu. Onks teillä sitä vai ei? Juonitkaa nopea tonne ja katsotaan.
Mut se puhuu jotain, miltä se? Alo. Puhuu jotain. Alo, halo, halo, Joo, halo, kyllä se halo. kuuluu nyt. Halo. No. Tää siis mun tessu on vaan jotenkin ihan ultimaattisessa paskiaisessa. Halo? Moi. Halo. Kuuluuks? Kuulu. Tunne. No niin, nyt me viedään. Mikko puu. Halo. Miltsi puu. Halo. No niin, onko tässä enää muita ongelmia tässä livessä? Ei. Let's go! Kaikki fixed. Mä kämpin tuohon, ne levittää varmaan pian. Okei. Okay. Mä oon vittu kämpil kärppänä. Mulla oli se etus alu. Radio. Mainen katon. Kämpi lähden yks. Kohta levittää kyllä pihan yks. Siellä se levittää lille. Ei. Mainen katto. Liin katto pihan. Kaks pihan. Pihan. Mainen katto kans. Voi olla exitis. Koppi vissi läpi ja mainen. Pores. Koppi läpi. Korattavaneks. Varake ding. Aivan yks. Sä nyt yks V-vitosessa oot. Joo. Viedään! Mulla kaa jotenki. Mullakin pätkii ihan pirusti. No Jussila. Mulla on se B-sä. Bodi, sä ootsä laitettu mulle sen Glei punassa avussa siihen? Taas polttoo. Mä Gloive. Joo. Ei mullakaan. Joo. Mä menen tonne. Niin sä menet. Vaan hyvä. Oli kopi päällä. Exitti. Mikä? Tuli nopee pihasavu. Höp. Mä oon exitti siihen. Mä oon exitti siihen. Joo. Varo ettei helvitä pihaa, mä oon jämmäs. Juu, mä katon siihen syötä. Kolasee katon. Koppivalo. Ne ei tullu. Ihan yks mainin levittää. Mainin katon yks. Ja yks on mainin katon. Tuli hyvä. Ei taisi putkeen. Ihan jäi pommi. Voitko valo, valottaa piha, please? Joo, meni sen päälle. Ei näkynyt mainin takana, pommi on sit jälkeen. Mä tuun soti orrealta. Painis tiikattu. Mulla on valo sama pihalle. Ei tarvi. Laita. Meni parempään. Ei pääse putkeen. Yks punaisel pian. Lohalli. Teroboxeille punaisel. Teroboxit jäi. Punainen ehkä on. Mä tuun vaan. Mä mainis. Joo, punainen vika. Mä mun lettiin sitä. Samu. Nois. Sit on nättiä. Sanoitteks te, et mainin pääsee? Meniks sul tohon? Sanoin, et mainin kylkeen. Tai sen mainin eteen tippuks. Mä ainakaan sanonut mitään. Aika. Mä voin... Voit sä ettei, miltä heittää toisen? Joo. Mä jätän toisen. Tyyp. Onks sul heki? Body. Oh. Heitään tupla hekit. Ja okay. Paketetaan molemmat. Tai mä jään mainiin. Sä voit mennä johonkin. Voltaa vielä. Joo, joo. Joo. Tätä furia jakaa. Valtti, kovin paljon. Tuli navikoimat, mä oon sinisen. Yks, kaks, kaks, nysi piha! Saaks mainin kylkeen valo? Orrealt. Mä laitan. Meni nyt. Bum. Ei vittu, mä en pelkästään tulossa. Täällä on siis... Meni vareen jo. Exitti vitusti, exitti ihan vitusti. Mä käyn siellä. Ei oo vares, ei oo vares. Punaisen päällä boss. Jäi. Exitis monta. Ota overrotate alas. Pääsee rampiin. Rampi pääsee. Yks HP exitis. Mitä toi jos? Mä en maini. Joo, mä oon täällä alhaalla. Valtti puut. Täällä vissiin muutama. Ikkunoille. Kaks täällä. Koita tulla putkeen. Tuplat, ikkunat.
mulla ei toimi mikään vitun program tässä PC:n. Kuuletteko sitä vielä mua? Joo, kuuluu. Nois. Mä säästän yks vaan. Voisin miltsi boostia sut siin sinisen takan tossa pihalla. Joo. Voiks joku savuttaa instan vingun, et ne ei ryysi vaan päälle? Mä ostin mitä. Mä menen tohon vaan seiso. Tuhon hallin, kaps. Mä savun sen mä aines sitten. Joo. Enää vaan. Tuli poikki pihaa sen valo. Tuli... Mä putka siilo, tuli nyt yks alapiha, yks siilo. Vain ne katolla jäi. Exitti menee jo. Aka. Päätin nyt sen saa. Exitti menee jäi. Yks vielä exitis. Joo. Hei mä oon Tero pihalla, näin tiiä musta. Mä oon enes. Okei, yks on exitis, kaks seuraavaa vissiin hallissa. Mä tuun rampi. Mä oon aulaselässä. Mä menin alas. Mulla on pommi, mitä vittuu? No mulla on pommi, mä jään nyt tänne nyt. Yks vielä rampi. Ja toinen oli siellä exitis, eiks ne? Joo. Joo, kun on se bossi jäi. Äkästä. Vika tulee varmaan pommille kohta. Ollu aie. Valoin. Rampi vielä. Nois, nois. Nois. Näyttee. Nyt viedään. Mä rupean bossa. Ty. Onks sulla pislaa? Ei. Miltä sä laitat saa sen? Olta vingu. Joo. Ty. Ja orrella. Juu. Mä testaan nyt. Tän laittukset. Pihalle noin ristis. Kolme savu. Sama orrelt pallo. Mä puhut. Jaa. Laita vaan. Mä niin nyt. Ei ketään piha. Ei kuulu piha ketään. Ei kuulu piha muit. Mä hallikkaa. Tuu rampille toiseks. Savun terviin. Mä spämmin kaikki luodin. Mä oon teetä. Rampit loppuja. Mä savu uuden. Jaa. Olti. Rampia. Mä muisin laitin suun, mutta sä jätää pulta. Möllen takana ehkä yks verran. Oli valo olla. Jonks sä arvot? Mä valosin. Mä valosin. Mä peikkaan kopea. Ei oo läpi vinku. Ei nää kopea. Mä olas yks. Vasemmalle. Joo, ajumis. On mainis. Tästä takas. Vieläkin vaan. Levitti nyt toi paska ovisavu heiti. Pääsee tätä joo ehkä. Mä alas putkasta. Okei. Kolme on kakkonen. Onks molemmat ollu? Ei just toinen. Mennäänks tuplaa valvomaan? Mä haen ja sä tulet rade. Joo. Ei näy. Murette tuu takas hallia. Mä steppaan vielä. Yks steppa se äsken. Mä haastan susta. Joo. Jotenkin kyllä haisee, että nää tekee nyt jotain. Mä menen täällä putkalle aulassa ennäkönä. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä pysyn tässä. Mä oon valmiin avaa tupla, jos ne tulee. Juu. Kalli. Aine molemmat. Poltti tero putka. Tetris toinen. Sitten haastaa varmaan ol... Se holda orta vielä, kun toi palaa. Tää kyllä mennä tästä. Enää. Mä haastelen vaan. Juu, haastan. Kato vähän selkä. Mennä sä etää putkella. Ei tuu vingulle. Kopis yks mennä. Toinen pitäis olla pommil kattoo orta. Mennä. Ois. Hyvä. Pitäisikö mun connecta? Ei kiirettä. Toi on ihan vitun hyvä leikit. Lupa tappaa. Niillä aika paskarahani. Niin, mä just kelasin. Odotetaan jotain ryysää vaan nyt. Mä voisin laittaa ton Clive-savun valon tonne pihalle ja sä voisit niinku olla tossa jossain valmiin vaan jäisin muit. Joo. Joo. Haluta orru tossa. Ei mitään piha. Ei räjättäny vinkuu taaskaan. Ihalle tuli yks sapu. Räjätti vinkun leittinä. Sakoti hyvä. Vähän pullukka. Joo, mulla on piha. Mä en maines. Putki roppi saavu. Yks on piha, haluaa katolla. Tarvii valon piha, mä oon vittu kuollu. Mä oon kuollu. Täällä on monta piha valotettu. Siis näillä oli ostoja, ne on ihan vittu joka puolella vaan chillaamassa. Asee putkeen selkään nyt. Kopin päällä. Mainin katon mainin päältä. Eri mies. Savan parattava. Mainin katto vielä.
Ei oo muuta, ei näkyny muista ihan varaa. Elokunnan salva osse kans. Me freissii. Me takas alaa. Ei nää rampeli. Oppi kuoli, molemmat ollu pihalla. Pääsee exittyn. Hyppäs maini. Maini jää vika ollu pihalla kans. Tuosta ikkunat. Punaisen se oikeen. Saatteko sä valoa varmaan? Mä näkyy just. On parattava. Nätti. Nois, boss. Ostaa sen nyt vai mä en tiedä. Niinku oliks noin oman mielestä. Kaks pislaa oli hallis ainakin. Ota paras. En mä tiedä oikeesti. Mietitään, et niillä on osto nyt. Okay. Jos sä et näe ketään pihaa, niin mä pusken siellä lähelle oikealle. Ota vingulta. Joo. Joo. No. Mä en kyllä palata koppia, mä hollaan tosta. Joo. En nyt. Oli vaan. Yks vaan. Jäi. Mä saan päällä. Mä katol taas. Lakotan. Nois. Ei muut. Rampel. Mä tuun rampelle, tuolla yksi jakso aikaa. Meni orra. Monta. Joo. Orra on löytä. Eka kettas. Nyt valotte. Taas. Nois. Joo. Pitäisikö ottaa... En mä tiiä. Mä se ottaa alhaalta. Mä menisit mun saavalla sinne radioon kanssa. Okei. Okay. Metsä alas. En kupin pelaa. Joo, mä meron putteis. Okei, okay, mä koitan pelaa vähän aikaa tässä pian. Joo. Pihalle tuli heti... Vinkun nyt. Mä oon ihan vitu instasavut pihalle, et pääsee exittiin. Mulla on pelkkä okay. Vare kiinni. Joo, koppi yks. Alas. Mulla on periaatteessa mainikin Loka kiinni, Mikko. Loka alkaa kans. Meillä on podio alhaalla, Mikko. Jep. Okay. En mä tiedä pääseekö kukaan mitenkään... Joo, pilaa yksin hallis. Katsotaan mitä tästä nyt tulee. Joo. Yeah. Maini katol voi olla, mut ei pääse mainiin. Yks meni exittiin nyt. Katol, heittää kamaa. Hei, auttiputka. Must tuntuu, et niillä ei oo exitis kuin yks tai kaks. Et vaikka body tappaa, niin pitäkää silti halli. Okay. Ei sä oot yksin siellä vai? Mä oon radios. No, hei, no voi tulla selkää sit ajatuksella myöhän. Ne voi hiippala ovet läpi. Ei kuulu muita, ei kuulu mitään steppejä. Ne voi hiippi ovet läpi. Halli. Koitta mennä helppiänä. Paini jäi. Epple ja pommi. Akas. Koppi jäi. Voltin vingu. Voi olla teroputki. Ei kuulu. Hevenis. Hevenis. Hevittua. Jep, etuorilla tähtäämään putka. Volttim. Ei tullut takas. Siis... Nois. Onneks näin pelastan noin huonosti. Mut mistä toi tuli? Oliks se hypännyt mainin katolta alas vai? En mä tee itte onnekka. Se mulla oli kyllä piha hallu selleen, mulla on pukannut pahemman kerran. Mä ollaan yhden tosta. Mutta varastas. Mä poltan siilon, hyi helvetti. On kolta kopia, Nade. Ei mä levitän seinät. Vielä tosella. Mennään pitää koppi ryysi. Voi olla punaisen. Ei tuli valo. Katon punaisen vaan, se on kopista taas kävi duella. Mä tuun se exitistä ylös punaiselle pihalle. Ei näin muut. Vinku aukes näin. Kerro katolla poraa ja yks oli kopias yks radio. Yks radio. Mulla on vinku, mulla on vinku. Kusin ehkä mun saavut. Ei näkynyt muut pihalle. Voiks täällä pihalle olla jossain? No sel voi olla. Tuli uus etusava. Mä oon exitillä ihan varan biffattuja. Mulla on hirveys saavu vingus. Mä pelaan tätä offanglia haastelta. Ei näy siirron. Niillä oli yks AK sit. Yks radio. Mä menen rampaan. Yksin, se on yksin. Yksin tuolla. Ei ole enää mitään. Tarvitteko savuvingulla? Eroboxit ei. Ei oo muut pihalla. Savuvingu. Yks HP. Yks HP vinku. Mulla on koppe. Vinku jää. Opeissa oli vikaa. Hyi! Ei haasta. Taas. Mä en osais laittaa oikeesti bindiä, mitä mä muuten mun mikin täällä Discordissa. Voi sua pikku pupu. Me orrella. Me kopin päälle ja polta vingu. Joo. Erä jättänyt taaskaan vingu. Mulla on gappi pihalla, ei pääse. Okay. Ei pääse alas. Ero katol siilois. Viimeks tuli halli. Koppipomme. Oli tuossa jotain halli. Mainiks. Maini jäi.
Mene rampille. Savotin vingo. Mä tuon rampille taas. Vittu oikeesti. Päällä läpi kaikki. Kaks heikkoa. Mä oon alhaalla. Yks vielä heikkoa. Tässä on yks heikkoa ennäkö. Älä kuole, älä kuole. Joo, siinä oli molemmat. Rikkolasit. Mä toin. Pika kans. Mitä sulla heikkoa? Tullus putkas täällös. Täällä on. Tossa ramppi liuskalla. Lopu. Mene ehkä ylös. Ei meekään. Se on voittanut majorin. Oh no. Kurva. That's right. Entä? Ei, ota chillisti, ei mennyt filmille, kun mä olin jossain Windowsista tossa äsken. Ei sen käynyt mitään. Oli vielä pahemmin, että mainitsit toh. Katsotaan, jos et onks näyttää. Siis mä tiesin tismalleen, mitä Vihu teki äsken, mut mä burgeroin. Vaikka saapa. Räjätti vinguriivista. Pääsee kohdalla. Ei pitäis olla. Ihan tarjettiin, jäi. Joo, ei pääs mulla. Varo mainidroppi, varo mainidroppi. Vinkun alhaal, Vihu. Anto rampille. Varakkoikkoon mä menen mainin. Joo. Mä vedän rehtiä pihan. Punaisen lyks koittaa mennä alas. Mä oon rampille. Jaja. Ois. Mä jätän vinkun. Kaks, yks mainin kyljäs. Pääsee sinne alas. Mä valo siniseltä. Okei, no. Mulla on mainin kylki. Pääsee sinne exittiin. Pääsee. Yksissä. Yks crossa. Exitti 50. Exitissä on 2. Niin alaskaan. Juoksee alhaan. Pyrkkö auki. Eksites vissiin. Siis ne vaan vittu ystän. Singul yks. Ei pääse leveäks. Vittu. En tiedä, onks näillä yks luurukki. Voi olla. Pääsee nyt alas. Tuu rampille. Mä kyllä tsekkaan, että hallivi. Okay. Ei näy ketään. Ei näy alhaalla. Jos kyllä vähän tuntuu, että oikeesti A hommia, mä tipun tänne alas. Mä nyt pelottaa radioa ihan vitusta. Alhaalla. Rekka ikkuna. Yks. Yks äijättää kamaa. Kusi saavu. On kaikki vissiin siellä. Jep. Kyllä niin. Kyllä niin tupli eteen. Voidaan yrittää kyllä. Kerran sit kääräsä. Joo joo joo. Yks se jossain ramppi lähellä? Yks kuolee tohon heikin. Voi savu ikkunat. Joo. Käytä savu vaan, mä palatan tästä. Oikealta käy levit. Vasen jää. Tuon saitin takaa boksi. Nadatin se, mä levitän vasen. Jää. Nice. Mä oon yks HP. Jää. Sinkku auki. Käsä. Se on muna miina. Joo. Savutin pommi. Ikkunat täpä. Nice. Vitun nättiä. Vitun nice boys. Mä näin ton koko. Näin vaan. Me ikin hävitän not. Kiedään tämä. Mä fiksaan ton vittu myöhemmin. Tää on tärkeä vika legit. Thanks. Mä taas siihen radio. Okay. Sitä kaosta pyssyt. Mä aloitan alhaalta tossa. Mä näytän mainessa. Joo, mä poltan mainin päällä. Vittu poltto tulee vähän myös. Kusi toi nyt on saavu. Enää. Mulla on gappi piha, ei pääse exittiin. Okei. Okay. Viimeksi tuli halli ja mainin droppi. Varo Miika mainin droppi. Mulla on mainin. Ei ketään exitis, ei oo ketään exitis. Mainin päällä yks. Saat sä ovella uuden savu. Joo. Mainin kaa. Mainin kyllä kas. Mulla on exit. Ei pääse exit vieläkään. Hämärampia, hämärampia. Mainin yks läpi. Hoppi läpi kaks. Halli. Läpi. Main. Mä oon vingo. Mainin lähellä yks. Se on ehkä tossa vasemmalla. Ei näy siin. Pingu kiinni. Kopissa. Tästä on kopea jotain. Juu, niin ei. Eiks se... Kopea tai jää. Yks verran savu kopissa. Savu vingu, eiks niin? Savutin vingu. Meni vingu tuli koppi. Okei. Okay. Sama tulos. Mies. Uus savusi ruumi. Jep. Kurva. Vittu, pelataan. Onnetaan nyt. Siis, vittu mua ärsyttää kyllä toi äijä jotenkin.
voittaa ton. Tuli viimeksi valolla selkää edellä muuhun. Ja nyt tolle. Hei, voidaanko vetää Miikka, Podi, Ryysikää, CT-piha mainin katolta? Ja kaksi äijää pomminkaan radio. Sitten menette niinku Korealle ja Rampille. Pinch. Pikku pinchi siihen. Mä vähän myös. Opin päälle. Nää osuu kyllä vaan vitusta. Porottavalla yksin. Ja Orrenal. Orrel toinen. Menkää vaan. Nyt pitää niitä. Siellä on pöytä. Edelleen tossa vissiin. Jep, pöytä. Mä en alas. Vasemmalle. Yks varrella. Orrel. Okei. Okay. Mä en ei varrella. Vittu nää kyllä osuu. Jep, ei voi mitään. Oikeastaan. Otetaanko yks eka? Vai yks osto? Mitä helvettiä äijät? Ollaanko me imbo edes? Otas gold. Voidaan me pihalle levittää. Tän teki. Onks joku myyräillä aulas? Juu, hoituu. Mä en tähän potkrebe. Pihalta on pakko jäädä yks oikeesti. Pakko. Mulla on vare. Ei no. Tarvitti mainista. Mainista, jep. Se haastaa leveeksi, mitä vittuu? Keskellä se on ehkä punaisella, jep, en tiiä. Ei, meni pois, meni pois, meni pois. No. Haki vingun. Vare. Vare sämpäri. Savon mai. Mä holdan varen tai punaisen. Vare. Ei näkyy nuo maanfalois. Tosta juus, mulla vaan ihan. Vare oikee! Jep, oikee. Ja piha levittää siellä punaisen. Vare levittää. Exitti kans. Body. Maini yks kuuluu. Yks maini yks maini. Tuhas. Toinen valot. Levitti maini. Mitä? Tun hyvä yri. Natit onet. Tulee mölle ja hekin. Tule. Maine. Mä lävitän sun kaa. Orset. Orset. Maine. Maine. Heaven kaks on kaks. Maine yks. Maine. Ospa liivit. Taso. Tuol. Minkä tyyppistä savu se enää tonne pihalle lähtis? Mitä vankalaista vaan? Lähtisikö sit joka rundi sitä naviseinää? Mä voisin jättää sitä keskimmäistä savua. No, eli siis... Lähtee ykkönen ja kolmonen, mä vaihtan molemmat. Mä en droppaa sulle sen taas. Okei, no heität sä sit aina molemmat. Juu. Oikeasti. Oltsä heti nyt? Joo. Otetaan nyt vähän mitä nää tekee. Laura. Ei ketä oo, ketä ei tullu nopeesti. Ei päässy yksi. Alattiin alhaalta yks. Rikku alhaal ikkunan, mä men eksittiin venaa sitä. Mä tuun sun kaa, okei. Joo. Ne kuulee kun mä päähdän. Valta valta vinko saa se työntää. Siis mutta me tiedetään että se on koltti, koska ne oli bossipi. Mä ryysin nyt. Pelleen. Oltas se mennä tänne. Voit hyppää yli, mä voin valottaa. Heaven ja yks on tulossa se selkää Aleksi. Hallissa on vaan yks. Hallissa. Selkää tulos Mikko. Ai siin boksin päin. Sua oli tulossa selkään yks. Helli bossi. On real. Joo. Me... Radio nyt. Just se ollaan elos. Mä vaan. Selkää jää. Radio alas. Toinen alas. Radio vissiin. Radio vika. Radio. Sillä on pomme. Mä tuun exitistä ylös ja mä tuun vielä tonne aula perällä. Varmaan edes. Ja maine. Oma se. On nättiä. Ne oli kaks elos kaks kertaa. Mä voisin sekoa Tero putkelta. Yhä yhden.
Voidaanko tehdä näin tyhmä juttu oikeesti? Mikka on aula perä. Okei, kiitos. Mä tiedän nyt mitä sä haluat. Voitteko laittaa vaan ekan savun tuohon ja levittää punaiselta sit kun mä tapaan? Jotkut ainakin. Joo, tuon kans pehän. Halli jäi yks. Ei muit halli! Tää on piha stäkki. Hallin lattia jäi. Valti orti. Sä et täpi halli jossain. Rampeja mä pidän. Pikka maini. Se ei tee vaan pommi on imas. Mä kaan hakee tätä. Valti. Vara jää spikaa lisää jotain pihä. Saattaa olla varaskaan. Levenis palo. Ei haa. Pääseks mainiin pois? Ei. Se on vares. Nyt voi olla, että... Mun on pakko mennä pussiin. Poro, orsi. Maini tulee. Ei vittu puhuta tästä. My bad. Joo, mä ymmärsin, mä oon vähän väärin. Ei se mitään, niin siis... Sama Heki. Kuulin väärin. Sama Heki. Voiks kolme äijää olla pihalla valmiin, Miikka munkaan aulas? Mä tapan mainimiehen nyt. Okay. Miikka, tuu holdaa... Onks sul mikä ase? Holdaa vingun perält sitä lattia levitystä. Jättäs ne klaivea. No. Ei oo heti. Mikä tää mainis? Nice. Kopin päälle maini, kopin päälle maini. Valoa. Shiftataanko exittiin vaan? Joo. Okay. No. Mä oon hallin läpi. Tätäköhän on väliorsi bossu. Mulla on halli. Väliorsi bossu vielä. Näin jumi väliorralla. Onks siellä pomme? Pommi on exittiin. Yes. Se bossu nice. Pitää... Pommi himas. Vieraaula. Voi mennä hallin. Hei, meni ehkä... Näytti siltä, että meni orrealle takas. Porpojalla lähden. Mitä mage? Mä sattu kaks kertaa AK. Häh? Mm? Se on valois vittu. Broidi. Joo. Käy nyt heittää vielä Heki suuhun, please. Ei vitussa. Ton jälkeen kyllä voi ihan hir... Mis toi pelaa? Mennä ryysi sinne. Rampi. Joo, mä menen. Ais. Jos se tappaa nyt 4, niin mä oikeesti kuitin. Se kyllä ansaitsee mun 4 fragia tosta. Siis musta se valo on paras. Mä poltan putke. Mä pistän. Oikein kaksi boosti. Boosti vielä. Joo. Nice, 2-2. Nice. Putki palaa. Herre vielä. Mä tapaan tuon. Oho, tuli vähän sinkku se vaan. Sinkku! Orrel. Puoli sinkku. Mä pläntän tähän. Mä en tarvi myyrä. Odottais tullu ramppi päälle sit. Eiki. Nice! Oh, nice. Hyvä Miikka. Tossa ei ollu... Siis Mou, huomaa, et on voittanut majorit. Vittu riidas ton tilanteen niinku ihan sairaasti. Thanks. Tota sinkkusavu saa sit käyttää. Joo. Okay. No tää on chillisti. Niillä on pislaryysi pihalla. Men kalliolle, vaihtokarkille. Okei. Okay. Näytä mulle. En heitäkään mitään. Mä radio antiflash. Ei näy ketään. Varas yks des. Tääng. Ois. Möngärän piha. Pärä vähän koppii meikä. Pinku! Mitä vittua? Yks päällä. Poltan eksy. Joo.
Puolella pommi on himmassa, joo. Mä menen oikein pommi. Se nouskaa tolle, se nouskaa tolle. Nouskaa tolle AK:n kaa. Joka ottei tossa. Näin. Mä käyn vähän. Täällä on tuo ennen. Se eteen piha yks. On real. Mä haluan sille. Kyllä viho oli taas pommi. Arsi katto. Onne tää laulus. Otti pahalta. Saksia. Joo. Mitähän se tässä nyt tekis sit? Vedetäänkö sen pihasavut taas ja joku ramppiräjähdys delay? Okay. Juu. Mä tässä swingolla jotain homme. Mä voin... Mä teen pihal tota ääni. Jos te ootte valmiin mennä rampille ekan suvun jälkeen. Valon mä. Miltsi, saaks mä valon tähän lähelle? Joo, kalla. Mä pyydän. Punaisella. Laita. Meni. Tuo auttaa. Se meni mainiin takas. Okei, mä jätän sit yksin, mä menen rampille. Joo, voi jättää. Mä saan pois. Talon tähän lähelle. Mä aloitan koppiin. Vingos on sama. Lähti saapu. Oliks mennään nyt palautin? Mä varan toisen. Meni toinen vano. Box. Valtan helli. Mä otan aurinkin vielä. Ihan vielä yksi. Yksi elä. Ihan on yksi vielä. Mä tunnan poikku. Mä oon vittu afkis. Yksi meni putkeen. Toinen on kai täällä. Meni VP. Joo. Yksi on putkes. Mä pelaan itselleni. Mä menen alamuron. Mä rampille. Heikko jäi. Tero barsas vielä. Ja toinen oli mun mielestä putkis. Okei. Okay. Laitetaan vaan samat savut. Kuka ei savuta tässä paskassa? Mä en heitä mitään. Okei, haluutko mennä pihalle? Mä laitan sulle sen lähivalon, kun pyydät. Musta tuntuu, että tulee vastaan. Musta tuntuu, että mä teen kyllä sieltä, että mä heitän nyt valon tuosta meidän levittää tapansa heti. Mä heitän sun taakse. Mennä. Toi uuden taaskas. Lämmätän. Tuli klaive. Joo. Mikko on alhaalla. Mikko on alhaalla. Mulla on kautta. Vinku haki. Myös vingu. Nice. Joo. Me hiivitään rampille porukalle. Varoka ei pihä selkä, ne heitti sen klaiven. Bodi hennu, tulkaa pihalle. Joo. Mennään ilman savuja alas. Kuka ei kairannu bossille, musta tuntuu, että niillä ei ole bossia ehkä. Alas kuoli yksi. Tuo on se bossi pelaaja. Mä tuun kattoo vähän pihaa. Tuu vaan. Maini yksi. Joo. Mä holdaan sitä. Pare. Maini, mä menen kyllä duelaan nyt. Joo. Mennäänkö tonne? Ei näy. Te voitte mennä alas ja menen töihin tänne. Joo. Hellis ja rallis. Teoria ja yks on. Annan. Valtan putka. Joo. Mennäks se tuplit valmiiksi? Nyt voi olla rampa. Savutan oik. Orren alve on pelleille. Ja toinen pallo putkes. Se on se putkeja ja on läpi sitten. Mä tuun toiseks rampille. Tässä on boss. Mä yritän munalle. Hei, mä oon jemmas tässä. Voit sä holdaa mun ikkunoit, Henu? Joo. Yeah. Mä ollaan vitu hyvissä. Mä ollaan hyvissä. Joo. Pyrkki on. Mä menen tähän toiselle puolelle jo. Ikkunat osuttu 80, toinen myrkki. Mikä myrkki on? Myrkki. Nice. Mikko, vedetäänkö se sama setti tossa vingulla? No vedetään. Musta tuntuu, että pihalla tulee nyt ihan saatanasti tai ne tulee aula päälle. Koska podi vaan tsiikaa pihaa ja muut on täällä aulas nyt sillälainen. Joo. Pommi himas. Tuo loppu on sekin rampi. Suuntainen varantaa. Mä oon vittu. Siis mä en tiedä mitä tapahtuu. Missä? On... Orsi. Tilii koin rampin. Ehkä Tetris yks varo. Ota pommi. Varen päälle. Asko haluu mainos. Heaven yks. Tuu koopista. Alle lattia. Mainille vitti.
Maini levitti kanssa holdupin, kun yks saitan. On niin. Väärä. Mulla oli skidi trolli tossa. Että... Joo. Tekää Miikalle ja mulle joku. Väettä tais. Nice. Oisko ne pihasavut ja porukalla alas? Okay. Kuka menee aula? Aula kämppi. Joo, miettikö, kairo siellä seiniä tai ne ehkä kuulis meitä kaikki. Mä käyn kurkkaa tänään yläkaan. Mä voin valottaa piha lähellä, body. Joo. Tuli se savu, siihen tuli se savu. Mä tämän yllä. Joo. Yläkautta exitti, yks ei pääse alas, se on yks HP. Okay. En mä usko, et lähellä on sit. Ei. Mä en heitä valoa. Joo. Pääsee nyt alas. Valta exit vielä. Kiivitää vaan sen perään pois. Avas sinkun yks, sä oot ollut sama jäävä. Musta tuntuu, et se on sama. Vittu, me ei kyllä ehkä heitä. Joo, mä menen taks. On me... Ls. Lossi ls, sä näket meni pommia kautta. Siis, orre... Siis. Putki yks. Poltti sinkult. Poltat tuklat. Miikalla on sit pommia ailla puolella. En nää tiedä jotain musta. Tai mennään yhdessä vaan leveäks. Ei, no mä etän putki ropekamat. Aroradio. Sano hetki. Joo. Se onkaan tuplille edelleen, mä haastan sen tästä. Joo. Mä en mitä sun on katsoa. Nais. Tänne on putkella. Jävitä. Tuo putke. Onko harrahan? Tässä putke. Pääsi alas. Poika jää helli yks. Mikä putkes? Tuossa ottaa putken kyllä. Joo. No putke. Yks tulee... Plantti sillä näkää tuplille. Ramppi bossi. Porren alla vieläkin. Onks sul putke? Joo. Hei, mä voisin pikkalle sua oikeat. Okei. Exittiin kans. Ei päästä tuplille. Se on bossa, joka on sit rampilla. Toisesta ei tieto. Putki. Bossa toisesta. Yks HP. Tuleeko myrkkyä? Vai se on selkää sit myrkyt. Miika voittaa vaan olla. Avan piilossa, avan piilossa, avan piilossa. Ei sillä oo aikaa sillä rampilla. Tuli läpi jo. Mulla on tupla. Nais Miikka. Upee peli. Putkes käy ihan pittu hirveetä tapaturmia. Siis mä käänsin suuhun, niin näkyy vaan vihun jalat ja siellä on luoti päällä. Mun pitää mennä nyt. Jaa. Kiitos peleistä. Hei. Ja onnea tulevaisuuteen. Samu. Ei tota, mä muteen hetkeksi, niin hommatkaa viides. Vai mennäks vielä yksi? Minä mennään. Joo, minä mennään. Okei, nyt mä siis fiksaan ton kuvan ja diskon. Voiko joku vielä laittaa mulle, että miten mä saan sen... Okei, nyt saattaa bugaa. Miten mä saan se tota... potkiin tehtyä Discordia, että mä voin muuten mikkin. Miten mä saan sovitettu itteni tähän boksiin? Onks tää hyvä? Siis... Mä en vittu ala kyllä tähän nyt. Ei. Hei. Mä en vittu tee tätä nyt. Mä oon ilman vittu boksia, sä lähet deleteen ne nyt. Asetukset näppäinkö me... Näppäinkomennot. Mykistysnäppäin. On se. Kesti kyllä vähän tottuu, kun... Tota... Miksi tota pitää painaa pohjas? Laita toggle.
Mistä mä laitan sen toukilaksi? Keybins action. Okei. Okay. Joo, nyt... Mä en oo kertakaan pelannu sen kaltaista vastaan. Joo niin, nyt se toimii, kiitos hei. Kiitokset chatille. Miksi ei tää fullscreen toimi? Siis... Koitin vaan tehdä fullscreeni. Ei toimi. Mistä? What? Se on tää kyllä sairas juttu nyt oikeesti. Mikä ei voi toimia. Voisin tehnyt full stream. Joku full cam. Siis mä en tiedä, että täällä on niinku... ihan sairasta, että... ei toimi nää jutut. Eiku hetkinen. Ei se toimi. Onks meillä viides? Noni, onks meillä viides? Ei vielä. Kyllä alla. No hetkinen. Jimi ei tuu. Mul on. Vois. Kuka? Tunks. Okei. Okay. Vau, mitä musiikkia. Moi. Moi, laitoin niin. Moi. Moi. Moro. Laittakaa haku. Joo. Niinku sanoin, niin kaikki ei vielä fiksattu kyllä tässä. Mun liivässä. Mulla ei oo toista näyttöä nyt, mä en viitti... säätää Brollonin Tyresin näytöllä tällä hetkellä. Mulla on vaan kännykältä toi chatti, niin... Onks sieltä FLCstä vaikea karsia? Mä en näe ihan kaikkea. Ainakin pitää pelaa tosi paljon. Se pitää olla vissiin niinku... ei se mitään, se on se, että vuoden aikaa sitten. Kaikki hyvät statsit ja pelaa paljon, tai sitten pitää olla top 2 tai top 1 vissiin. Jolla ihan decent statsit silleen. Ei oo mikään 18 on... AVG-19, se ei vissiin ihan riittää. A4-sel pitää kyllä pelaa vielä vitusta. Siellä pitää biistaa jonkun verran. Se katkaa tässä kiinni, maksaa 80 senttiä. Siellä lukee ace.
Näettekö te ton kohan? Alkakaa ounaa siellä, tulkaa pelaa mukaan FPL:llä. Oliko se maanantaina? Se. Joo. Vau, pitää alkaa grindaamaan. Mitä vittua sä selität? Onks mä oikein puhu grindistä? Et. Paljon tuntee kahteen viikkoon. Siis mä tein aerialin... Mä tein aerialin craftiin. Ja silukolttiin saa tota nerfataan. Coincidence? Coincidence? I don't fucking think so. Sinne meni massit. Mä se pelattu laseella taas vuoden tai kahden päästä. Mulla on... Tota... Tota... Mulla on Desolate Space vieläkin. Mut tota... Mä oon pelannut sillä niin paljon. Mä tarvittiin jotain uutta. Missä se on? Onks mulle sitä? Menis mä se ohi? Tää on ihan tää on äkänen. Mut mä voisin... Tähän kyllä, tähän napsuis pari tarraa tähän aseeseen. Kuin pitkä live tulee? Haa, no vittu! Ois 11 pitänyt lähteä kyllä, mut tota... Jos tässä tulee nyt peli vielä... Jos muuten peli ei tuu niinku... 15 minuuttia... Mistä mä kyllä lähden? Right. Täällä alkaa hälytys 11, joka pitää käydä laittaa tuolta ulkoa pois. Ja tota... Ei silloin väliä, mutta kun pitää herää huomioon joskus... 9 pintaa, niin tota... Pitää mennä niinku saman tien koisin. Alle 8 tunnilla ei kyllä mies pärjää. En tiedä teistä. Jotenkin musta tuntuu, että niinku... Tää tuntuu jotenkin tosi epäsmoothilta.
Mä tota pelasin P2 tonnisella. Ainakin joku 8 bräkkiä ja mä voin todeta, että se ei oo kyllä tuottanut tulosta niin paljon, mitä mä olisin halunnut, että se tuottaa tulosta. Mä oon mennyt huonoihin mestoihin siellä. Siis P2 tonnisella pitää olla aina semmosessa mestassa, mihin tulee kaikki vihut. Sille ei voi niinku pelaa... En mä tiedä, miten mä pystyn selittää. Mut se meni kyllä nyt vaihtoon. Do you live at the hotel when you're in Sweden? Yes, I do. It's like a 15-minute walk. Mun bold prediction olisi kyllä oikeasti jimphat. Jos ikin pitäisi sellaista antaa. I can understand Swedish, especially if people speak slowly, but as soon as people are speaking like Swedish slang or something, it becomes impossible, and I can't really talk it. Like, I can form sentences, but they are really basic. If they speak Swedish, like my teammates, a lot of the times I understand what they're talking about. Not all the time, but... Especially in-game-wise, like if they're speaking something in-game, I understand because it's usually like simple stuff. Hey, meillä tuli peli. Moro boys, meillä on päällä. Mirra vai Infi? Mirake. Mirra. Mä käyn... vessas.
moi. Nyt musa lähti kyllä pois. Okei, twist. Millä fiiliksillä työstää Hetrikin kanssa? On musta kyllä ihan jees. Todella jees. Vähän silleen ehkä harmillista, että me saatiin aloitettua meidän bootcampia hieman myöhässä. Ja sit myöskin tämä aikataulutus ei oo mikään maailman paras. Meillä on Blasti ensi viikolla, jonka jälkeen suoraan IM Katowice play-init, ja jos se voittaa, niin IM Katowice. Niin siinä menee 3.5 viikkoa. Niin mä käyn tossa ensi viikon alussa nopeasti himassa hakemaan lisää vaatetta sun muuta. Ja... Noni, Puukko. Moi. Moi Paavo. Sellaista. Moi. Moro. Tää nyt. Mittenkin! Täällä on kaikki Brollanin broidit servulla. Hello. Viedään nyt. Mut hakatti. Pinna työ. Ja se on ihan sama. We will take it. Onks joku imba pisla? Rippu, onks mulla monttu lähtö? Mikä se on sit? Mä otan dessu. Ägästä. Mä vähän GG jo, koska mä hän kollaa. Niin siksi on GG. Hä? Meille vai? Joo joo. Meille vai teille vai? Joo, ja pislaa. Mennäänkö A oikean puolen savut, minä Miikka tarjotaan? Mennään kaikki montust viidel ottaa CT halto. Ait. Haluatko joku Pekkasen? Lähteekö sulta toimii? Okei, me tehdään silleen, että me laitetaan savut NYT. Nyt Miikka valottaa teidät ulos. Joku hengettää, mä menin valon. Se on myltsin Miikki. Varmaan meikin. CT1, varokaa stäkki. Ei oo paras ihan oikein. Oikealla. Mulla on... Timi. Jep, Timi ja Base. Jää. Mulla on Base. Laitaks sille? Se on sen varkaan kiinni. Mennäks... Mä tumppaan. Joo. Ei vittu. Base hakkas. Mä valotan. Paketin sunkaan. Mä kerran taloa. Oikeesti. Kuros selkä. Defaulttia. Kuulit yli, että me paketettiin. Nep. Se varmaan jää kämpi. Siis... Kämpi partsailu tuntuu, että se hakee jättä. Monta. Mä voin hiipin lihikseen ja niitä on. Venäjä sekka. Sä kuulostat niin rauhallisen. Mä teen miksi. Älä nyt hiipi. Ei oo se etes. Kuro Kimmo. Ei oo. Lihis. Porta. Hyvä. Anta. Antikin mä sanoin. Viedäks tää nexti? Viedään. Miltä sä laitit sä insta? Joo. No hyvä insta. Ehkä tukkis Miikka. Laita se on nopeampi. Voisiko levittää? Vitus palut. Mä menen Amonttu. Meillä ei oo scouttia nyt midis. Pitäskö sit kun toi on midi hallus, niin ottakaa vaan easy. Okei. Okay. Vasen ikkuna.
Kiimi. Siis dinkkas mua kai dessulla. Nois. Nice. Ikkunafade just. Minkin päällä, peri. Savu on uuden ikkuna. Okei. Okay. Ei haastaa enää peris. Pitäskö meidän vetää B-splitti? Mä tuon vielä B-talosta, laitan Mikon ikkuna. Top linkki. Laita top linkki ja menkää porukalla mutko. Joo, kestää hetki pappa. Näytä myöltä semmonen valo. Mä jätän tosta midi liuskasta sen mutkaan suvun. Varukaa se kebu. Jep. Lähti Mikon ikkuna. Menee valo. Ikkuna sekä. Auto, partsil, partsil. B-talo sisällä, B-talo sisällä. Ja partsilta. Miko se on ihan just. Auto. Auto levittää. Ja Miko ikkuna läpi. Penkki ja valo. Oli kurva kun ei käsit. Meni etu. Penkki just kerran. Siis body sulla oli tähtäin ihan keskellä päätä siihen penkkimähän mun mielestä. Sitten se ei vaan hyvin. Tein punnerruksia mun käsiä toimi. Oh. Oh. Laitaa sen piikki. Meillä on dessurahat. Timillä on dessu, joka vetää vittu. Miinus 92, jos meet haastaa montus. Ei kun 98 siis. Mä jätän ikkuna. Mene. Se on pikkulilaa. Mä koitan tappaa B-miehen hyppy. Musta sit tuntuu, että nää puskee ihan sikan tuota B-taloa. Siinä oli äskenkin keittiös vasta. Mä oon tullut lähellä yks. Tuossa partsialta yli. Poltti kontia, noudutti ylämiri. Hei, mä oon ottanut yhden valon tossa nopea. Noin mä kerron. Mä menin mennäks viidellä midiä. Juu. Kuka pari uukasta? Mä kutin noita B-miestä samalla. Täältä. Yks on mutkas. Nokka. Oliks joku runnari? Meillä on tunkiksä loenut huono bestä. Siis kusi savun päällä. Mä tuun uuga. Jep. Mä hyppään uuga. Ei näy missään. Mutka dinkattu. Tipa ois. Mä oon ikkuna. Edelleen mutka. Mulla on ikkuna. Palo. Mutka jäi. Konna. Se linkki on. Toinen mutka vielä. Kebu. Mun onkin kebu sunkaan. Onnu tappo mut. On linkki. Ikkuna on ekaa. Se oli kyllä hauska kun... Mä linkki. Kaks linkki. Eka shotti mutka oli ihan ns. Sit siinä on vihu kylki edellä, niin ei vaan vittu voi osua. Ikkuna on ekaa. Mee uuke salakaa. Toinen peli. Ikkuna. Mä piikkaan. Mutka konnu ikkuna. Mutka siin letkällä. Hyvä Yri. Anta anta. Nyt viedä. Onks insta? Joo. Laitat sä. Hei, mä voisin mennä oikeesti pitää mekkalaa midiin, jos me vedettäis kaks monttu kaks taloa silleen kunnon no respect meiningillä. Okay. Laittakaa se insta. Laittakaa joku monttu mies yli valo, et kuulostaa siltä, että me ollaan midissä. Joo. Meni nyt. Ne poltti. Mä savutin tää. Olteks näissä monttaa? Ei. Mä tein ihan se vitusti kamaa midissä. Valotti midin. Mene jungle. Voitais mennä sulle nyt. Nois. Poltan jungle millin. Joo. Mä savun tuon linkin. Savut mä savutin. Okay. Onks valoa linkin päällä? Ei. Mä hyppään portaan. Näitä näitä portaalla. Valti juu. Mä ei miin. Mulla on base. Tuli base sitten retäkään. Savu kaks base. Joo. Mä laitan joku tuon linkin kyllä. Jäikö? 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 Tiketin päällä, tiketin päällä. Pääsee portaille sit. Pääsee portaille. Niin. Ei pääse, ei pääse. Ikkuna jäi. Kare base podi. Timil. Mä oon Timin kylässä jämmäs. Mikä pomo? Se on default jo. Tuo on tikkä. Kuka on jämmäs? Ja default. Rops. Ropsi viko. Nice body. Tottakin sä pelat bossiin. Aa. Lähteeks insta? Laitetaan yks ase. Lähtee. Joo. Tarvii yhä aako. Voi heittää. Yks rahamiehet. Mä heitin. Tarviiks toisa? Ei. Mulla ei ollu fyrkkä, mä heitin. Mulla on insta, ei voi polttaa. Äkästä, me mennään porinkaan midi. Mulla haisi ihan sikan, et UGS on joku. Mä del. Konno meni joku pisla. Mä oon antivalos. Varo UG, sori mä valotin. Pakotan mutka levitystä. Linkki muilla. Kyllä näillä on salajosta. Amput seuksella saa itellä kaks saalla. Kare partsin päällä.
Ottaa Faden tossa ikkunassa olos. Jep, mä oon valmiin tsekkaa sunkaan. Miltä se varo B-pusku, please? Oot sä polttaa mun tossa olos? Siinä on B-keitti, jos. Oon. Ei näy ikkuna. Sots! Ikkuna oikein jää. Tiketti dinkattu. Milosta. Tiketti yksi AP. Joo, joo. Laitun tossa. Tiketti yksi AP poltta. Tiketti toinen yksi AP. Onks se vika? On, on. Ei näy enää. Katsotkää alas. Valo on syvään pääsään. Meni syvään pääsään, se valkaan. Niin mitäs nyt? Valo Mikko on lähtö. Päästää kolttia. Voi olla pöytälas jo. Se on vetänyt oikeesti juoksen omasta sinkuun. Ikkona alla, ottaa A-ko. Menee U-ke. Nois. Midin jäi? Jäi? Tota... Mulla on Insta. Hei... Tunkis Myltsipodi, voitteks mennä B-taloa valottaa meillä? Okay. Mä mennään Miikan kaa midiin. Tulkaa joku teistä... Tunkis, käy vetää valon leveeks UG ja Kairaa, jos siellä on UGs vihu. Okay. Olkaa vaan valmii mennä B:lle. Mononti, mononti. Mutka tulee yks. UG, noniin, saa jaakaa. Olkaa trade sinne. Mä poltin tän puolen. Mä osukkaan. UG jäi. En moi. Varo ikkuna Miikka. Kebuskoi. Jep, mä poltan alas. Meen midiin jo Miinka. Juu. Ja meen vaan. Meen chillen pöytällä. Mä tsekkaan A-työn. Te UG kuoli. Juu. Joo. Ei oo puskenut tätä baseen vielä. Mulla on ikkuna koko ajan. Ne tulee vetää jonkun levityksen tänne midiin, vois savuttaa jonkun ulos. Voi savuttaa ikkuna. Laita vaan. Mä oon mitään mutkaa. Mä suojan sun konnu. Kebu yks, kebu yks, kebu yks. Valda A-t. Se on siinä vitun kebussa. Se meni sinne kivetyksellä. Mä oon mutka läpi. Ei näy, varo väni vaan. Mä katon boostin. Ei joo. Ei näy. Jep, enkä. Pommi. Tulee varmaan tää. Mikä on? OP tässä. Odota. Varo mutkais se ei pitä rapasista se. Mä tiiä oliks mun yks OP, ehkä mä vaan oon yks OP. AK jäi uuka. Meni se on edelleen. Jep, vasen. Suojaa podi, mä hyppään vittu. Joo. Onks sä etiketille päin yks pasas? Jungle yks. Näin. Sori. Defaultille keren. Onks se monttu? Tetris kai. Onks se Tetris? On Tetris edelleen. Haastaa möllön takaa. Nois. Aika monen trikki. Paavo heillä aina bossi, mikä tappaa ikkun. Okay. Mä etän kyykkyinstan sinne kerkät haastaa. Voiks joku mennä B-talo keittiö silleen, että ne ei voi boostia ja puskea sitä läpi? Mä jättään tämän bossin takas. Mä voin mennä. Käy tunkis siellä. Sulle tulla uuke, jos ne mä en tiedä, olla kaksi valoa yhden. Mä en... Ne hakee midi. Okay, manonti valo, holdetkaa. Juu. Eli kokee puntaa se boosta. Otetaan toi midi, please. Mä käyn laittaa ulkoa. Mä savutan ja runboostaan bossi, okay. Vaikka boxer. Okay. Miltä sä voit sä valottaa? Eka hyvä. Mä voitte kunnon. Mä tuvan ja valoa yli. Voitte B-tala. Mä oon UGS. Mä palataan ikkuna. Juu. Vedetäänks B-splitti taas? Mä käyn kattu, älkää vielä, mä käyn kattu. Auto jäi. Nice. Itseasiassa mennään vaan, jos pääsee nopein. Mä laitan ikkunan suksi. Mikko, mä valon sulle konnu, lens. Ikkunan alla B-talo menee penkille. Hiivitää vähän, hiivitää vähän. Osuin kaks kertaa sitä penkki jätkään. Nyt se boosti, boosti, boosti. Onko tää A-palt? Musta tuntuu, että se on siellä vitun... Ei näy B-talo missä. Autolla. Menee backside, tulee penkkeli tyyli.
Jep. No Timi. Timi jäi. Triaa. Penkki! Mulla on Mikko. Mä en voi crossaa. Joo. Mä palaan Mikko ikkuna. Au! Oh, tuli jo! Penkki! Aloit. Penkki yks HP. Yks on yks. Mä yks. Tunnu. Onks tää tullu läpi? Hyvä yri. Mäntää. Koska vi köy. Heitä. Voisi ainakin heittää podilla. Joo. Miikka Myltsi vois kyllä oikeesti levittää podi. Tuu ihan vitun nopeesti A-talosta läpi, kun ne virittää jotain valoja siellä. Tunkkis, jep. On alle setetä. Tunkkis, mennään me monttu. Mut se polttaa linkki vasemmaa porasta savua, mä tuun kätiltä haasta. Joo, huomattaa UG, mä kota. Ei polta. Mä sammutan. UG boostihan siellä. Se on löyppi. Kaksi UG on levittää konno. Kaksi tulee konno heti. Kaksi tulee konno. Portsio. Penkki jäi. Portsio, mä venaan valo. Porta. Tiedän mitä ne tekee, mä häviin. Molemmat siinä. Var. Entä. Olisiko Hero AK tunkkis ja vedetään säästöllä? Käykää. Mä droppaan sulle ton, laita insta meillä. Me voitais mennä B-taloon kärpälle ja tunkkis käy ampun midi. Ja mä tulin ihan just B-taloon. Ei mitään kiiret. Meni linkki. Tuleeko levittää? Nice. Mutka vielä. Mä voisin valoa midi, jos joku käyttää se aseen sieltä vielä. Mitä oli jatka Samu? Joo. Käykö sä podi hakee vai Miikka? Kyllä B-talo. Goit. Mulla on valo midi. Laita vaan. Lens. Ei käyttänyt mitään kamaa vielä. Midi liuska. Se ei sit oo valos. Mä tuun miltsi sunkaan. Mutkasta varmaan tästä ylä midi todella. Koota kuunnella se. Ei hypiä niin. Ottakaa kontakti, mutta älkää komitatko heti, mä koitan saada tuon aseen. Vasta sai. Miltsi kyllä voi komittaa, sulla on blokki, meepä. Defaultilla vissi. Pystyks chillaa? Joo, mutka tuli takas midiin. Eiku vielä? Mutka vielä. Konno altoja. Sit vielä. Yeah. Siellä olisi instaa Miikalla. Jättäkää mä shot. Sulle... Joku droppa. Joo. Droppas. Mitä pitäis duuna? I'm back. Mennäänkö rauhassa vai miten? Joo, mä tuun UGsta. Okay. Mulla on savu UGs. Mä tuun sun kauan. Joo, varo V-talo boosti, please. Valti linkjäl, bossi. Siinä oli toinen linkjäl vielä. Jep, tuli Nade kanssa. Voi haastaa UG, mä en oo haasta midiä. Valtti kontit. Joo, niillä on ihan vitusti nyt midis. Mä en kyllä yhtään haluu mennä UGsa. Hake B-talo. Ei vittu, näkee pommiahan just. Oli usein. Midi on tyhjä. Ei vittu, mutkas yks. Mä hakee joku ase. Mulla olis sulle valo vielä midi. En mä kyllä laita. Niin mä tästä ammun yhden sinku. Täällä on ketään. Mä tuun niitä uudestaan. Vittu tää jotenkin. Saat sä... Mä tein, ei laita tois savua. On kaksi savua tässä sit. No laita vaan. Näitä ikkuna. Loppuks meillä on aika kesken. Meet sä mutkas Niko, niin toi jengi. Konnu pää. Mä valon sulle mutka lähe. Kevu! Kevu ja mä hyppään mä näen sen siihen. Vittu. Mulla on taku. Mennään midiin. Hyppään kebu. Ikkunan kautta.
Okei. Okay. Älä innosta. Käpeä tuo kolmella. Kuin nopea. Mennään kahdella vaan. Mennään täysin linkillä. Okay. Mennään kahdella betalla. Klertkaa UG semmin nopea. Mä tuun kyllä raistana UG. Joo. Toivottavasti ei tapahdu. Mä etin top konno, mut sen kestää jonkun aikaa poppa. Jos sen poikkunis. Ei nakkeä tähän, mutka tuli täysin. Mäkin mutkasit. Ai se osuu muhun, se on kebos. Mä voin tappaa B miehens. Aferi. Tääkö se osuu? Onkohan toi B mies? Onnan. Feri saastaa mä. Feri. Default! Se on yksi. Nice. Plantin heti. Pääsee mutka sinne. Sulla saatiin no. Mä enten. Pyykkää mutka. Yksi ikkuna vie. Mutka jää. On delppalis piilossa. Yks Mikko, haastakaa must, mä oon ediks. Ei pääse mutkaan. Mikko ja ikkuna. Haastakaa ovi must, mä oon ediks. Joo, mä oon valmiin. Yks lähti vittuun. Meni jungleen. Ikkuna. Ain mutkas tuossa. Ikkuna oikee. Toinen jungles kanssa. On ikkuna seläs. Ikkuna oli ikkuna. Ikkunassa. Molemmat ikkuna alle. Molemmat pidi Bossi Ferris jumis. Liuska. Bossi linkki. Vasemmalla. Kuulu vasemmalla. Lähti vettä. Tuo oli kiva kutitella tuossa ikkunassa tekyy siellä. Nättiä. Hyvä erä. Jep, hyvä olla. Saaks AK? Se on kolme. Pitäisikö meidän vetää Digni taas legit? Käy sekin. Tunkkis laittaa poron, mä laitan jungle. Kaksi ja raida, yksi talo. Mä oon tullut talo. Mä valottelen jungleen, niin älkää please menkö siihen valoon, ketkä meneekään montusta. Ottakaa vaan saitille ja tappakaa se äijä. Onks ready? Mä tee nyt. Jossain maan tulee hell paltin part. Valotin jungle. Toisa. Paltis missä. Partsen päällä. Mä oon CD-kiin. Jäi portsi päältä. Puolen päälle tuntuu. Nimi. Jäi. Lihis! Saanko salon baseen? Saanko salon baseen? Lihis, lihis. Ei oo. Tunkiksen loppu. Mulla on valo lähtee nyt. Base yks. Tapetaaks jungle mies vaan nyt? Joo. Tuu piikkas. Otti kimmaa. Molemmat base. Ota roo. Hold up. Mä oon valois. Saatana. Voi valois sen sun. Mä oon vittu jumissa. Tullu yksi bangeri. Vähän vasemmalla. Anteant. Mä oon väärin, mä luulen, että mä pakitin kyllä. Voi droppaa. Mä oon insta, jos se on sova. Laita vaan, mä laitan ledgen kanssa. Mennään työstä midi. Laitakaa savu. Sak... Fuck. Siellä ei oo ledgeä nyt. Meni ihan vitu. Ja ihan vitu myöhäs toi jätty. Mennään valoille. Laittakaa manuaalinen ledge sen. Mä etän. Mä valon konttien taakse, meni. Ikkunas koltti. Pullee linkki savu. Tavutti vanveen päätä, onko? Vanvei tässä linkissä vissiin. Joo. Ei näin monta. Mä oon otin tuohon ikkuna. Monta yksi. Tuli valo. Linkki haasta. Linkki on. Paltti kantti. Portaat yksi ja... Partsialle meni yksi. Tää kamaa midis. Koita mennä tohon linkkiin. Haluatko? Vittu mä kyllä. Mä hakin monta. Jos linkki muille jostain. Mä fiidasin ihan vitusta, jos käy pitänyt haastaa. Haluan mutkaa. Haasta linkkiboksi. Mä sitten B-talossa on sisällä yks. Ennen linkkiboksi. Ootko haastaa sen vasemmin? Haasta ikkuna kaksi. Ikkuna ja linkki. Vielä ja linkki. Pystyt se backkaan. Mä en ton pomme. Tuon sinne. Onks bossi ikkunas? Se oli linkissä.
Mä oon B-lahalla. Roskeksalla. Mulla on Mika ikkuna hetkenkin. Penkki. Penkki. Ja muut katoin. Hyvä yrit. Tarvitaan kaksi vielä. Pysikö tehdä uusi ikkunasukellus? Kevu. Saaks myltsi minkäännäköistä savua? Siitä ei varmaan. Saat sä litkeä. Okei. Okay. Mulla on Galil ykkösliivit. Mitä me menetin just HP, kun mä hyppäsin tosta basesta tuolla? Poltti ikkuna, mä menen haasta. Tää helvettä, mulla on konnu verkeen. Se käppi. Mä oon edes haasta. Mulla on verkeen. Ikkuna feida. Yks oli sit mutka. Tuu piikkaan. Ikkuna tökel. Mä oon osut muutaman kerran. Mä näin vielä, et sä laittoi sen palon sille. Ikkuna oikea mutka. Okei, ikkuna oikea on. Siinä on Galil sit konnu samas. Feri takas. Mä oon linkkisellä. Mutka leveänä. Sillotkaa hetken. Näin. Jungle jää kohta. Body on läpi. Jungle on täkätty vielä. Tää vittu. Se on vielä täkätty ikkuna. Nois. Nice body. Vika B. Yks vika B. Bodilla on Mikko. Jep, Mikko Mikko on mutka. Tos vaan saa. Ei tiiä, et mä tiiä. Näyttää kyllä silti kaveri säästää. Joo, ei säästä vaan. Vittuu, miten se niinku... Se latas tota piikkiä 10 sekkaa. Siis, niin, siis... Ota tota vikat. Vaihdetaan. Eihän se nähnyt sua, ei vittus. Se oli vaan vitun away. Mennään pari A-puolella, mennään 3 midi heti. Okei, mä tuun nopeasti talosta. Joo, olkaa valmiin biffassin. Mulla on pommi vasta. Näin on paska osta, niin nää yrittää tehdä jotain uutta. Tekee jotain. Tikkuna ja... Saavut oli hyppää uupea. Valo konna. Joo, ihan just. Mut sä valmiin monttusavus, jos mä ei... Joo, voi olla. Mennään vaan. Mulla on pommi tässä. Sä et äsken... Yks on kyllä lähellä sit. Mulla on syvä motta sulle. Ei noin lihis. Savutin jungona. Meistä on tässä savus vaan. Pikaten päällä. Valottimaan portaan. Ravos jäi. Mikä himasta ollaan nyt? Voi olla hakenut B tällä, voi olla uusia. B partsi. Motka. No rätti haastaa. Mikä tappaa hävii? Onko se motkas? Joo. Tää säkee vaan. Las. Mä oon konnus. Jedää! Ai ketkä? Okei. Okay. Tota... Joo. Jaa. Missä on tilaa? Mä menen Timille pislas. Mä voin olla yksin al. Okei. Kaks ainakin bellin. Mä menen mutkaan. Mä menen mutkaan ostoon. Joo, mä oon bellistä. Enem edes. Ja hold on tätä. Enää monttu. Mä tuon piikkaan monttu. Ei enää. Kare UG, kun kestää näin kauan. Joo, mä spotin UG. Ei tuu, feikki. Yks vaan. Varkaa midi. Niin se, että... Mä oon jemmassa, tiimi. Fortsi läpi, defaultio, on. Peetalo on ollut. Monttu, monttu ja fortsi. UG ja Peetalo on ollut vikat. Minkä on vika ollut Peetalo? Nice boys, hyvä kommi. Mis mä pelaan? Mä voin olla ikkuna tai B. No vaikka sama. No tunkki saa sit ikkuna. Okei. Okay. No, mä oon mutka sit joo. Mä oon me al. Ei. Ei joo, mulla on toi B-huudi. Ei vittu mä. Mä en sopinut tällaista. Se oli jäänyt nakki. Pääsee midi, jos on ikkuna sama. Vitusti reisempi kuin A. Mä aloitin midi. Yks UG tai B talo. Mulla on yks olla ikkuna päällä B, et sit jos tarvii. Haluat sä pelaa? Näin vitos. Mikko, mulla on... Voinko se nyt olla tuolla midis? Mulla on vaan delppa, niin voi. Askellaan mulla uusi ikkuna. Joo, kohta. Laita valo sen jälkeen yli. Meni. Mikko, haasteta vähän. Saaks valo? Joo, mä näen nyt. On alkaa kaks. Delppa nyt. Valotan ihan päällä. Kolme midissä, yksi lurkki. Varokaa aata. Konnu alle ylämidis. Ikkuna, penkki.
Siis me Paavo käärästä häntä. Kätillä yks. Aino. Hyppäs kepu. Jungdas. Hei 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 hei, toi on laitonta. Mä tunkkis meidän premiumia. Hyvä meidän tonne alle. Käykö? Ostetaanko tähän? Tässä nyt kävi näin. Hei, voiks mä boostin jonkun ajan kebuun ja katsotaan jos sulla käy tuuri siellä. Mutta pystä hyppiä sinne podin, ettei tossa sinne todistaa. Tuli midi jo, varokaa kätti, haastaa ihan sanoen. Jep, kätti tulee. Pääsee konno, pääsee konno. Putka lähellä yks. Putka eninkki. Tietää musta. Ei oo tullut mut, se oli tossa. Mutka lähellä. 20. Yks vielä. Jäljys mutka joo. Osoittu kahdesti dessul. Mulla on eka kontakti. Meni kebu sisään yks hoitaa. Kebu ja B-talo yhdet. Pommilinkis. Minä B-talo? B-talo on voinut pakittaa. Pappaa ikkunas kebu. Mikko, mä menen äänil tästä CTC, niin pysy tässä. Älä. Mä oon sunkaan. No menen tästä vähän, kun pommi on tossa. Mutka läpi pommi. Tulee B. Vittu mihin mä. Ota tästä crossi, mä menen. B-talo ja mutka. Leikkoja. Vittu. Yks eko ja loput. Jep, samaa mieltä. Käy mulle. Pökkä nyt tohon kätille. Kello on kyllä paljon jo. Helvet. Muista päivä kebo selkä. Mä tuun siit vuoronumero. No. Boost. Alla se onkaan kyllä midi. Tää on niin edes. Yli liuskalla ja B-talo yks. Toivotaan sitä B-jä ei. Vaan vettä kamattaa. Tostakin läpi pikkuhiljaa. Monttu bossi, varmaan joku toinenkin on. Voitetaaks mitä? Vaikka. Se B-talo ei ois karkuun vissi. Varotti se jotain. No, no mutkaan tuli popperi. Ensi viedä. Kyllä. Ikkuna polttokin ois varmaan ihan vitun jees kyllä. Mut eiks mieli kyllä hyppää nytte mutkaa, mutta mä tarviin kyllä oikeesti jonkun, joka kairaa ikkunassa, joku, joka haastaa Ferris. Kaira. Mulla joku haastaa Ferris kanssa. Tarviin valoa. Mä etin valoa. Onks Ferri, Mikko? On vähän myöhässä. Ne on varhejaa, nää tulee varmaan paljon meidän kuplaa samat. 3, 2, 1 nyt. Tuli A yli valo heti. Niin ne tuli läpi jo. Joo. Tottu jäi. Liuskas. Yksi ylämidi bossi. Ei tullu läveeks vielä. Valotin ikkunan päällä. Ei oo midis, meni kukaan. Aatalo läpi, menotko. Mikä on ollu ylämidissä? Ehkä mun tuli jo lähellä varo. Se oli vuosi sit. Mulla on ylämidi. Mä clearan tän B-tana. Ei näkyny missä. Teillä kun ryysii B-tä morokädessä. Tunkki saa autolla. Lähellä B-tana. Ei tuu täysin, ei tuu. No nyt tota. Mä en haasta olla. Voi tulla partsille. Joo, mä jemmas mutkas. Partsin. Tuota sikkunoil vittu. Nice. Sillä on bossi tuks. Ei oo ne. Aa. Ase. Mulle ei Miikolle. Hyi helvetti mitkä lähöt. Sä heitettä. Se on toinen. Tunkkis, voit sä polttaa... Tunkkis, polta... Vai kuka ikkunas? Mä. Polta konttia, joku aamies valottaa meille, kun me pyydetään. Miikka, mennään putuplana sit läpi. Otta se linkki läpi valon vai? Joo. Tuli innosta. Viris. Poltin kontta. Meni. Menee yli koidin nyt. Mennä tästä. Lähel konnu. Delponis yks ja... Vittu ku me ei ryst. Ah. Mä lähen kättä. Ne on joka puolella siinä midis lähellä. Mä laitan uuden linkki. Mä heitin. Jos multas ryysitty täysin, ne ois kaikki hyytynyt tohon midi. Syppää ikkuna. Ne ehti jo mennä no, siitä niinku... Miten kusiksi se ois? Mennä mitään, voi olla linkki läpi. Mutka. B-split. Yksi kätilvi. Kättä joo. Mä en säästä. Sen kebu. Mikä säästä? Tunkaan. Harvittaa niin paljon tässäkin. Moi. Terve.
Mä kyllä vähän shoulder-ottobasa. Siis mä laittaa tupla ikkunasavua koko ajan ryysiä tonne. Et ei kantti polttaa kyllä, mut pitäis varmaan mennä UG-seen chilla. Jos mä saisin lähen tankille on spawnailla. Me voitais kyllä... Saa pammeli. Tulee aatolla. Yks V. Kurva. Ei voi miten sä et syönyt tota valoa? Joo, tosiaan. Mitä vittua. Se ei edes välähtänyt. Vierataan ekon. Pitäisikö vaan ottaa aalle vitusti jengeä nyt? No, mä käyn painaa midis. Koltin. Olkaa aalle, mulla on oikeesti. Jos tulee vaan yksi ikkoa, niin boostaa mut sen taakse. Kyllä. Okei, okay, onko sulla kättekee? Ei. Oh. Meillä on jotain kamaa, mä menen tsiikaan. Kätee on. Otetaan laittaa top linkin, pääsee. Kepo ja delta. Se konttoiks. Aatalo tyhjää. Lataa vaan sitä soikon. Jaa. Jossain. Mutka yks on. Vantos edelleen. Ryysin pasen kautta. Manttu läpi. Enkeli yks haava. Siinä on AK mantulu sulle. Jep. Oliks se heikko? Joo. Mennä vaan pommi tota, kun se tulee varmaan pommiin kanssa. Missä on vihut? Ehkä se jätä syks. Mitä hajosi tää ajapästä? Se on ihan vitun perseestä jotenkin mulla. Kato jos pommi tulis pasen kautta. Meille on avoimet ovet. Palttia tai naava. Palttia tai jungla meillä. Tai junglas. Ne valti pomme. Mikä se heikko vissiin? Pitäis olla basea. Ehkä CT, tää oli hyppäämässä CT. Plani defaultti, pitäis olla basea. Mä katon CT kokonaan. Tee niin, sieltä valo basea, kun täppää pommia. Aleksi pääsee tappaa sen kylläkään. CT vika. Joo, ottakin. Jep. Nois. Tää me tarvittiin. Tähän mä en kuule tota pommia. Bossasin tiimille. Mä otin. Mä haluaisin kyllä OVP abuse ihan saatanasti. Voi ostaa kyllä toisen. Joo. Ja katsotaan mikä lähtee. Viffa tätä midiä niin kuitenkin silleen kunnolla. Mikka voi mennä nopeesti konnusta, ei ota sä vaan tää. Mikka voi kyllä mennä... Tukki seita ase. Oot sä valo linkin läpi. Heitä yli, mun on helpompi. Hei, mä hyppään uuke. Okei. Tuli sä, että mä poltan kontu. Ei mitään savu midi, varokaa arvysi. Ei kun se haastava. Tuli kättä savu, poltan nyt kontu. Saaks valo ylä midiä valo? Menee soittaa ennen. Bum. UG läpi, mitä vittua? Läpi kaks UG! Ylä midiä. Poltti jumma. En miks mä... Joo. Linki on levittää vaan. Enää. Mene kätteen eikä niin. Jep, mene kätillä. Mä en päällä. Kätillä bossi. Tää on pääsplitti. Linkki vasen kanssa. Latti mutka. Yksi jäi. Mitä vittua ikkunas? Ei mitään, me voitettiin eko, niin meillä on vittusti fyrkkä. Mitä vittuu? No oli kävi tuuri. Mitä tehdään? Oi piru. Onks se vittu osto ja osto? Pitääks mennä 2v2 saamaan säätää bossi? No mennä aika monta lähellä. Joo. Mä koitan hyppää B-talo partsi päälle fessa 7. Petila on ehjä sit. Voi mennä eka. Haluan käyttää. 4 valoa midi. B-talo 1. Oh, ei pääse muut kautta. Ei yhtä. B-talo jää. Ei muuta. Savotti top linkin, nyt pääsee. Delpani 1, mä osoin Dessolla. Pääsee mutkaan. Valtti mutkaan. Mä otan kukkaan kokonaan. Joo. 3 midis. Valtti mutkaan syvään. Tunkis mä oon partsilla se tiemmas. Mä kyllä vielä saa jotain. Pitäskö sun hyppii autolla savonkaan? Tuli linkis läpi valolla. Portaat jää. Yksi vie. Valotin linkki. Yksi linkis. Portailla. Jungle ja linkki. Bossi jäk tähtää mua.
Ritila on ehjä. Ritila on ehjä, ei pääse sieltä. Poraparit siellä junglasta. Etenee penkkiä kohta. Tai töö tuossa on tiimille, mä oon Petrikselle piilossa. Onks enemmän kuin yksi on? Linkistä tosta ollaan jotain. Kaksi on ollut läpi linkistä, kaikki kolme. Tuli vaan loivalla. Mä jätän joku feikki savummi. Basa jäi toinen vielä, tiimille. Nois, rikalla on se. Tetris, ei taas sämpyläis. Nois, ei jät viedään nyt. Ylös. Niillä on ehkä yksi ostavia. Voitaas tää peli. Jep. Viedään nämä. Hei, mä hyppään UG tällä lähellä. Se on hyvä. Hyvä, on anna. Mä en tiedä, puhuit sä ollut äsken jotain, mutta sä oot mutella. Noniin, joo. Jäädään nyt tämä. Mä meen lihikseen jemmaa. Mä en tiedä. Haluatko sä myltsä jotain mediä? Hei, voiks joku mennä mutkaan? Sori, mä burgeroin. Mä pelkää kättä. No, voiks joku mennä toiseksi B:lle? No mä voin, mut mennä kaks bossia B:lle. Sammutti B-talo. Valo. B:lle, B:lle, B:lle jos. Yks jää. Heittää vielä valoja. Edikki on, edikki on. Jep. Jää. Mä oon selässä. Mutta chill. Niin kauan vielä 3 B:lle. Saatte sai bossin. Oi kurva. Missä, missä? Nikon vielä, bossi. B-talo pitää sitä. B-talo jäi. Nikon lähellä ollut bossi. Mä sautan tähän ikkunaan. Mikko ei ole autolla. Mä tulin läpi tosta. Ei näy edekäs. Auto, penkillä. Ranuose. Nois. Otetaanko tupla bossit vai? Kyllä mä ainakin voisin ottaa tuon. Joo, hei mun piikki toi erä. Mä menin flexaa alle, vaikka mä oon mutkamies. Mulla olisi taas vitun hyvä lähtö kyllä, mutta tuu mutka. Sama aseilta. Haluatko käydä piikka konnun täällä? Joo. Mä hyppään kyllä. Mä ammu vai? Kuka on mutkas sit? Mä tuun mutka. Ei vittu. Oltiin tuli A yli heti valo. Ei näkynyt. Tuli ikkunen savu. Midi pääsee läpi. Mä en nyt mennyt. Mä en mennyt. En oo dolppanes. Mikko sä oot? Mikko tuo talo? Joo. Talo yks. Volti. Jätä. Mä oon partia. Mä laitan mutkasta. Mä laitan uuden linkki. Linkki savu hälvenee ihan just. Mä savunaa talon. Mä savutin jo talon. Mä sä oot. Hei, tää on ihan pitun sairas tilanne nyt. Konnust ihan salee muilua läpi, siin kuulu konnu boksille. Läpi linkis. Mä olen Mantta. Valtti mutkaan pääsee linkis. Näetsä mun perso. Mä lähen jostain juhleen joo. Lihis! Sampela. Mä tuun allekin. Jäi. Tuonne monta. Joo. Savutti. Penkki. Kebus, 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 kebus. Pen. Monttu tuli nyt jaatalo lähellä. Ja kebu. Kato naatalo. Monttu pommo. Varotti boss. Mä tuun jungleen vielä. Mitä päästääks me tästä? Poltti jungle millistä. Okei. Okay. Mulla... Se valoo mulle tuon. Juu. Okay, sulla on, jo. Heitä vaan. Meni eteen. Sain yes, kertoo. Mä oon tunneen ihan. Mä oon taas kaks. Entä? Ihan vitu sairasta oikeesti kui... Paska juttu mulla täske. Mä menen tuonne vitun B:lle. Kävi mitä kävi. Saaks yhden valon? Mä olin muutel taas joo. Saaks yhden valon B:lle? Thanks. Mä menen mut. Älä laita linkki muilu. Mä uuke. Mä jätän ton A, mä palaan linkin päältä. Joo. Eli valo. Ei tullu midiin mitään kamaa. Ei no mon bossi midis. Tuli mä ei sitten ponne. Mutka jo mutka jo mutka. Uuke jäi kai. Nä mitä? Valotin midi. Pika mun kapika. Linkin alle jäi. Valo midi. Siellä midi full valo. Mini delppa jäi. Pistä. Tulee midi vasen vika. Onks se boss? Ei, ei boss jäi. Nois. Onks asetta? Mä otin boss. Bossi. Viedään nää nyt vittu. Käy mulla. Paitsi et. Ja tankki lähtee. Nää on kyllä hyviä nää lähöt. 4 tankki lähtee, tää on aika jees. No polto ikkuna, heitti äsken vaan yhden insta. Juu. Meidän valo on nyt. Ei jäänykään. Tupla insta. Mennään kätiin vaan. Tavoitte top konnu. Mennään kätiin. Yks steppas B:lle. Ehkä uukis. Mä parat siellä on. Minkä oli? Konnu jäi yks. Yritti tulla alle. Yks valotti tolle ylämidin. Kätiin lyk. Mulla on kättä. Jäi.
Pare B. U. Poltan penkin, Mikko. UG 1 HP, mitä käy, sehän kyllä jäi. Pakitti teille TVlle 1. TVlle vikaa. Mikko, mitä sulla on 1 HP? B-talo tai TV. Mulla on UG. Täällä kun. Ois. Toi oli vasta. Varataan jotain retuilua nyt. Podin kanttis varmaan olla valmiiksi CTS. Jep. Sitten kun 2 kolttia pelaa linkillä podi CTS:ssä ja... Okay. Ollaan tunkkiksen kabel. Poltan mantu. Tavallaan pidä. Ei tullu savu. Mä koitan kuunnella tunkkis. Mulla on talo sulla. Joo. Ei mitään steppejä. Mä oon valmiin polttaa ja heittää hekin. Miten se ei oo mitään? Ruukeli. Potin vatuks. Enää meidäs. Varko ettei hiivi UGst ja ajota Mikkaa. Viltsi varkko on. Nyt oleeko pelkama? Alhaal B. Pomme täys ja... Mutka yks, mutka väni. Mutka yks koltinkaan. No. Ei talous näkyy vika. Nais, tunkis vittu. Vito hyvä erä. Tää vielä ei jatka. Oisinkin ollut vähänkin. Oisinkin vähän kauemmin linjannut niitä vitu kamoja, niin me oltais saatu kaikki tosta. Nyt vielä vika. Ei se mid. Mä otan kyllä bossi. Tää ei ounas. Ota. Polta ikkuna uudesta. Okei, okay, viedä. Saks miltsi valon manttoon? Joo, saa. Mä polta. Valo se midi. Mä rupaan sun toisen valon. Oi blää. Midi pääsee läpi. Jep, voi olla mutkas jo. Kusin on viirisu. Näytä vaan. Jatko kätti ehkä B. Varko kätti on nopein mutta. Ei näin. Kaks montus. Kolme tai kaks montus. Otetin montu, poltin. Talo lähellä. Yks on ihan vaan. Talo tuli jo kaks. Tää pautta jää. Noista on me. Aina CT. Lihis jää. Mikäs tos? Aina CT tunks. Oletin pää CT. Onks yks suuntana täs? Yks on tiimillis. Valottu. Mä teen valta kiinni. Yks on penkil. Tukki, saaks tonne ylös valo? Mä tapan penki. Joo. Laita. Tee valo. Tuu eteen, tuu tulee varo. Meni jungle jo, varokaa. Varokaa B, valo läpi. Mut kukka pommi. Ei kebu edes, pommi jääny. Kebu jääny. Haluu pois selkeä. Nois. Voi olla Mikko vastaus. Musta tuntuu, et se on ehkä jungles, varo tunkkis. Tähtää mutkaa. Mä en nyt vittu hakee vaan dataa. Varokaa jungle. Ei näy yllä midis. Nois. Nice body. Hyvä päivä. Onneksi se meni mutkasta eikä B talosta. Et kuliks ne antoo antivalossa ja montus? Joo, siellä oli yksi antivalossa. Mun piti olla vittu nukkumassa 11, kello 11.30 joo. Viedään nyt! Voiks joku olla toi ikkunasta? Haluat sä pelata miltä taas konnosta, mä pää ukaan. Joo. Varo miltä se ettei tuu aalle ihan vitun jolona taas. Jotenkin haiskahtaa. Siis tunkkis, mä menen toiseksi aalle. Okay. Mulla on riidyn. Mä hypin CTS. Mä kusin joo. Poltin kanteen. Poltin linki. Palotin linki yli. Meitä ei oo kyllä montaa edes. Eteni B-talon lähellä. Ai eteni. Tuli B-talo. Joo joo, se oli yksin heitti nää kamat. Savutin ne monta. Mulla ei oo savua enää tiketin. Peräjäs. Mulla on mutka selkä. Tunkkis mä valo. Lentää nyt. Ei vittu. Edikki. Mä pidin vaan sen jäi. Mä oon yks HP. Poltin pommit. Ja yks. Joo, haluutsä booste? Hei, sun, yks eteni mutkaa pois. Okei. Okay. Varmaan Eetos. Jep, se on Eetos ihan salee. Mä koitan heittää heikin. Mä rappasin sulle kaas. Jai. Nice. Yks kairaa tätä savua ja toinen... Takana ja ehkä mutka. Edikki tai mutka. Mä kliinaa Eetos. Tuu lähellä, mylly. Ei näy enää. Tänkkö. Onks se täs? Onks sä olla? Ähkäst Miikka. Vittu mikä riidi oli, vihu ei tullu meelle. Siis oikeesti. Aivan täällä on Aako. Aata toi bossi. Äkkäs tää! Yes, I know, but we're overtime. Hei mutkaa. Mä hyppää UG tässä. Otaks joku midi biffi vaan? Joo, laittakaa vielä pari valoa se eteen. Voin pelaan taas polttaa kontu. Joo. Menee valo midin nyt. Tuli taas top linkki basesta. Poltin kontu. Nice! Yks vielä.
Les valo ikkuna päälle. Näytä aina. Sitä on kaksi vielä. Porukaa aina. Valo sen vielä ikkunan päälle. Voltin UG. UG vika. Se palaa. Mä oon täällä kun. Sen on pakko pakittaa. Mä saan muuten sen. Valo puoli. Tulee UG takas. Joo, tässä saa. Nice. Äkäst, Miikka. Enk. Kemppi. Heitä Miikka bossi. Okei. Viimeks tuli Aalle ihan vitullisen mylvin, missä se vika erä. Mä menen kyllä mutkaan, älkää siitä huoli. Okei. Okay. Mulla on monttus koko ajan. Joo, mä paltan monttua enää edes. Valo on mini. Juu. Mulla on ihan valo. Reinnistä, mä hyppään kebu aluks. Joo. Varokaa konnu nopea. Joo, mä katon kättiin hetken. Mä heitin valo yli. Mä konnu, ne pelaa rauhassa vissi. Monttu läpi jäi. Tuli jatko kätti, yks penkili. Aatala poltti partsialla. Joo. Pussi. Aatala. Penkili, yks pääsee konnu. Monttu voi olla läpi. Poltti pääsee. Mikko mä oon puskenut. Se on konnu boksilla. Käännän pois. Ihan vitu valoissa. Plani tiimille. Me juoksessa jo tämä. Jungla yks. Lataan. Varoittaa, että savun lähellä. 3-3, teillä on vitusti kamaa pois. Ei mä savun atala. Joo. Tiketin takatyhjä. Ei näy sä henkkelis. Varokaa partsial. Kimmo. Kimmo. Näin. Leivitti keskelle mitään? Onks partsialllakä? Ei. Ehis. Nolla info. Mä poltan monta. Aik. Otan kiit. Kannu. Hyvä. Kurva. Otetaan terus. Mulla jäi se savu tohon. Laittakaa normi-ikkuna. Ota paikkuna bossa. Mä laitan. Pitäskö meidän olla silti kärppän niinku aalle päin? Mennään vaan parilla. Me voitais ehkä työstää... No, me voitais ehkä työstää silti toi midi sille leittien kolmelta. Jotais olla valmiin reagoimaan. Joo. Tuleeks joku vielä tänne? Mä venaan tässä pommin kanssa hetken. Ei näkö ne ikkunas. Ei tullu valoi midiin. Varo monttu haku. Toi ikkunas on vaan kussu vissi. Mä pelaan jo montun lähellä, saa parat sieltä tai monttu savu ees. Löytän kätti savu. No, mä oon uke lähellä. Joo, mä kontil. Mutka yks. Poltti konti. Poltti uuden uke. Mulla on valo midiin pod, jos tarvi. Ei tarvi. Poltti monttu syvä. Monttu syvä haki. Volta ikkuna. Haki ihan pitu syvä. Pois. Vedetäänks A-splitti silti pois? Joo, polttia atala. Ota A-splitti silti. Saadaan me konnun päälle. Se on teillä sellaisia monttua äijä. Monttia yks. Mutka rotataan. Eiks on kebus yks. Ota mä holdaan. Mitä sä voi saa? Halusit sä jotain saavu? Palotin linkille. En mä tiedä onks meillä enää mitään. Mulla on yks. Miikalla saavu. Tiedä mihin pitäis ees laittaa. Pitäskö meidän vaan hiipii linkkiin niinku yhdessä? Joo, me holdaan ikkunaa, koittakaa tulla lähellä. Nois. Toi oli se monttu jätkä. Katsonkää buu vielä hetki. Jep, tää on vitu hyvä nyt jos käveltäis vaan. Okay. Bodi voi ottaa Miikka meille ton kebu. Tuut sä mun kamera? Yksi jumle, se on jumissa. Myltsi jos valotat meidän eteen, niin mä vittu. Kaks konnu päälle ja konnu vase. Jep, pelatkaa. Ja matkakaa. Se monttu joku oli ikkunainen 4 midissä. Se kyllä tietää, että jos noi pelaa tuota midi, jos sinne tulee niitä valoja, niin pitää kuunnella vaan tossa alussa. Jep. Meillä on insta nyt. Tää on vitun tärkeä erä. Viedä. Mä heitän. Vois yrittää jonkunnäköistä B-splittiä. Mä otan Aatalon haltuun ja tuun. Oltiin. Mä heitän B-pää. Siellä on käppiä elämää. Mä heitän U. UG yks. Okei. Eli laittaa vaan ne vai? Se ei oo kyllä, se ei oo juuri. Mä voin savuttaa ikkunan uuden, mennään valolle midiin. Mä heitin jo. Heität sen yhden VP, mä heitän meidän taakse. Joo. Laita vaan. Mä heitän kontin taakse, mennään nyt. Laita toisen. Ei enää. Pidetään B-splitti, please. Mä... Ei oo UG. Miikka, mikä kätille, mä laitan konnun päälle kamat. Mä tuun B-talosta, mulla on Miko ikkuna savu. Mä ikkuna fadeen sitten. Saaks ikkuna savu pois? Mä heitän. Miikka, metsä kätille, sulla on pommi. Joo, mä voin antaa sova. Joo, mä laitan vaan noin kamat niin. Jopa peri jäi.
Me voi ottaa tapaa suoraan näin katoa. Feikotkaa, mä voin ottaa ehkä A:n vielä. Mä saan voltit Mikon ikkuna. Mikä tekee? Ei yli yhä. Jep, pitäkää vielä. Saitin takan oikeen. Valtaa avut. Laitto muilu. Mulla on ehkä A. Tulkaa alle. Tulkaa alle. Kuka ei rotate? Voi olla vaan varokaa portaat. Mä otan, mulla on jungle rotate. Tulla äänillä. Miltsi, ota se jotain. Poja alas, mä tipoja alas. Mä poltan Montu. Annan. Poltan A-talo. Tän mutka. Mä oon ikkunas. Miten pam? Kari niin niin. Yks reijan takana. Meni CT. Pääsee jungleen. Valutin CT, mä menen Monttu. Vaikka te tietää musta. Monttu oli yks. Ei oo tullu jungleen. Joo. Pääsee yks. Monttu yks heitti jonkun yks on tässä. Pitäis olla kaks basea kyllä. Onks valo basea? Yks mutka. Mennä vaan. Ota olla hiilasta vaan. Joo. Piketin päällä bossi. Petriksellä. Pitää tappaa tai mut. Sulla on valo yli. Vittu. Haasta se pommi. Jää. Valot. Purkaa. Ei voi mitään. Haluutsä haastaa sen ikkunan bossilla? Joo. Etkä ylimääräinen AK. Voiks sulla laittaa... No mä laitan delayed ikkuna. Voittaa tän bossin sen jälkeen sit haluu. Juu. Mä tuu oikeestas. Enä ikkuna. Tyrysi midi linkin alla, mä valotin kotitaan. Vielä yhden. Chilla tukkis, chilla ei tarvinnu. Yks ei. Mulla palo! Vaihetaan vaan palo. Mennäänkö me tunkkis? Täällä on yks. Lens valo! Valotaan kontentaa. Käänny. Ei, liuska valois. Valdaan link. Ja mutka. Mutka. Liuska jää. Se haastaa suomiik. Enä ikkunas. Ikkuna fädäs. Mä savutin ikkuna. Mä rotateen instan B-taloa. Okay. Me mennään B-taloa. Ja mitäs se on voinu olla nyt hakenu? Ei näy. Mä oon tässä UGS. Se on ollut kerran. Okay, valotan kuulta. Nice. Se on kuulteet, niin se on voinu rotaan. Mä saan Mikko Crossin kyllä. Niin voi. Sä lutsa. Se voi olla backside. Pala! Ikkunan alla. Jep. Mä en tiedä mitä tehdään bro. Lähetäkään mennä. Mihin meno? Miks me UGest? Voisit ehkä vaihtaa aseet ja oleks se menevä joka. Okei. Okay. Se voi olla sit täs. Se voi olla siin katillakin. Mä hyppän. Ei no. Tätä linkin puoleen väliin saavu. Valmiit radio jungla. Mutka. Me pään päälle. Se mitä haluut. Defaultin väärällä puolella. Mut löytään se tästä. Pelottava 1v1 aikaa. Jep. Mulla on Mikkokin. Joo. Palaa aikaa. Edelleen. Nyt. Konnu alla. Jep. Mä oon jungle emmäs. Mä haastan. Haastava. Linkis nyt. Boksil. Nois. Nois boys. Mulla on hyvä insta ainakin. Päivä ostaa AK. Joo. Mikä oli tako? Mä kannan tappaa ikkuna. Okei, okay, mä tapan aamia. Tähän pääsee. Viedään tämä! Löytän normisava. Palataan linkalle. Leiki vittu saa tänään. Palataan linkalle taas. Tuldaan färin. Täällä on albi tulla. Lukes avu. Ja muut kaks. Linkäl. Mutkaa nice. Linkki läpi. Okei, okay, mitä tekis? Ne tietää, että mä yks on turkilla. Siis, tuutko Montulle vai? Okei. Okay. Siis kuuntele. Kielu sit leikin vielä. Okei, okay, kuuntele. Yks on A lähellä. Okei. Okay. Otapa sen, niin tää on meidän. Mä venään sua hetken. Varoitte on puskenut Montta. Jää, mä tuun hitaasti tästä. Heitti syvä valo. Mielestä valotti teetteriksi. Mä haluun, että sä tuut vähän lähemmäs, että... Niin totta voi olla. Savutti konnu. Enää Montu sisällä. Mä haastan nyt vaan. Tää... Montta tyhjä. Venataan ihan sekkaan, että konnussa vähän hälvenee. Okay. Ei helvetis uskolla ollu se bossi sen missään junglassa. Jep, se saattaa olla matoa säästä. Jep. Mä voin niitä. Mä katon junglan. Junglebossi. Tai joku oli junglassa. En tiedä näkiks mun. Oliko se bossi? Ei se näytti sen. Se ei näy junglassa. Yks on tässä vittu partsi. Yks teppas tiimille.
Tai se eteenpäin. Tuut sä haastaa ekana nyt. Joo, mä haastan Baasa. Sun pitäis valoa mulle se crossi. Jungle vasen! Jungle vasemmalla. Venä, mä poltan sulle partsialla. Savon pommi käskellä, yks sä... Mä feikkaan kerran. Mulla on tiimi, konnu tuli. Tinkin. Tossa on... Mä tapan konnu. Feikka sen vie. Tää vettä. Vittu, voit tähän mitään. No ei vittu! Mulla oli kyllä oddsit tossa. Se teki mun liikaa. Mä saa savuttaa blinkki mun päälle. Tunkkiks oli insta? Kyllä. No nyt otan kaksi tästä nyt. Jep. Mä otan toisen insta. Mennään sen videon, mennään hyvin. Heitetään jo kolme valoa ainakin ja... Joku mä menen konnu lähelle, antivalo. Joo, mä haluan linkki haastaa, vaan on tuolta. Olkoon konttien taakse, etteikään kuin VP. Ei ole. Onks siellä tuplu? Mennään tuplu. Haluan linkki haastaa. Saavutte te alan eteen. Voitte top linkki. Kyllä se on. Mä hakeen mua. Linkki vase! Olta linkki vase. Se on ehkä siinä saavus. En tiedä mistä. Ikkuna. Ikkuna feidas. Miten mä... Ikkuna oikee. Saattaa mennä vasenkin jo. Hortana jungla. Just. Kurva. Ja ei kuuta ja vittu. Hyvä Yri. Vittu jos ois osunut toi luoti, sä oisit vien. Ois pitänyt ottaa vitun bossi sitten TV:ltä. On pakko viedä vika. Jep. Voisitte lähettää mut yksin midi. Jos ne sotii, niin kävelette instan alt läpi. Tai ryy sitten. Joo, tehdään toi. No me ajatella. Mä laitan käti. Mä ihan kyllä linkillä. Ei lueta yhden valo taakse. Mä laitan Miikka teille yhden lampun, kun pyydätte. Kun se on tullut montun lähelle monta kertaa. Ei sodi midistä. Linki haltuu. Mä laitan pitkän valo. Lens. Mulla on linkki. Kävelen jumla. Portaan vattalla. Tikätti. Jep. Mä tikätti. Mulla on jumla. Mä poltan konnu päälle. Miks linkki on? Valo sitä kapasa. Ikkuna. Ikkuna ja CT. Savoite linkin päälle. Linkki alle. Oltaan valo CT. Mulla on linkki. Pääsee portaat. Näitä vaan. Tätä jää. Linkki vika. Pääsee portaat vaan. Sitä kaks. Sitä kaks. Kakas. Mulla on mora tässä. Se on portaan. Mä valaan se, varo. Näin. Yes. Toi oli vitun tärkeä. Jep, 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 jep. Ja sit hakata. Mä oon ollut koneella tänään. Voisi ehkä tuolla. Mä hirveen UG lähtö jälleen kerran. Mä tuun sun 10.30 asti. Mitä sä haluat tehdä? Mä et sä leveäksinä vai? Meidän basoissa. Joo, mä käyn kärseessä. Mä heitän. Savu siihen puoleen väliin. Onko joku konnu, kun ne sekoo siihen meidän perään? Mä jään vaan säätöä kyllä. Sä menet sen niinku siis sen niiden päätöön. Kukaan ei oo konnus. Tuli ikkuna ja led. Aloitin midi. Ei haasta. UG dinkattu minus 90. Kon... Mik... UG. Tietää, että mä oon B-talo. UGn päällä. UG se rysys midist. Pääsee mutkaan. Linkki. UG pakettaa, eiks? Meneekö se B-tala? Ei mitään, joo. Kätil bossi. Kätil bossi. Okei. Okay. Meni mutka. Cross. Just. Mitäs tää kääritä? Jungla. Mä kyllä AWP abuseen nyt vika. Joo.
Mihin sä menet? Haluutsä Pavo bossi? En mä tarvi. Mä tän... Mä kyllä voi olla vaan mutkassa oikeesti. Mä peitin bossidekoin tonne A lähellä. Menee valo. Nyt. Ei saaks uuden valon mitään kusinista. Ei Vens. UG se tuli. Täällä tuli valo poltti B partsille. Mä holdaan tukkus. B lähellä tuli. Tuli läpi. Yks midi liuus. Alhaali on. Lemppani se. Nice. Yks vielä. Kätti ja midi. Kätti. Mun mielestä molemmat. Saaks valon midi? Ei oo. Hyppäs ikkuna toinen midi liuska. Työnnän B talo. Ikkuna jää ihan just. Vesi hei. Tikuli jumle. Kätille ikkunas. Jumle on heikka. Molemmat on silloin. Kätil bossi. Tikul. Just. Mene alle, mene alle. Sun nauda, yks heikko. Hyvä yrjäit. Tos on 2-1, ja toi yks on vittu. Tos kyllä ihan vitun ikävästi. Jos on ihan vitusta vika erä jotenkin. Mun olisi pitänyt vaan tappaa sinne, olisi ollut eetset. Kiitti pelle, ja sit katsotaan Suomi pelata lisää. Mo? Moi. Joo, mun on kyllä pakko lähteä saman tien. Oho, vittu, menikö tää kämi vähän vinoa? Tosiaan kaiken toivon mukaan mä oon striimaamassa Suomen lisää, että näihin kuvia ja näihin tunnelmiin. Tosiaan kiitti kaikille, ketkä on nyt followannut, subannut, donatennut. Mä valitan, että mulla ei oo alertteja päällä, eikä mikään paras setuppi, mut ehkä tää pääasia kuitenkin, että mulla on live päällä, on ihan hyvä juttu, niin... Otetaan huomenna lisää, todennäköisesti. Morjes!